Hyökkääjät puolestaan edelleen hakee. Kauden avaus korjaa, kun kohta 1,5 minuuttia ottelua takana. Aalto. Topattaa pallon Woodin jalkaan. Ja siitä pallo Danielsille ja näin 6-0 start. Wood. Daniels kolmosta ilmaan ja kolmosta sisään. 50. Wood. On ollut kyllä tänään melko raskas iltapuhde juurikin Aaltoa vastaan. Pelaa Danielsille ja Daniels alkaa osumaan. Wood. Palloa sisään. Hyvä leikkaus Walkerilta ja pallo kulmaa, josta Aapeli Alanen sen verran jälkijättöisesti tuo vaihto tuossa tuli. 14 sekuntia heitto kellossa, kun Kokko koittaa jotain taippoa. Daniels. Kaatuva hyppyheitto 2 pinnaa. Daniels viisikkona Bisonsilla. Deontay Daniels. Hienosti vapautuu Wood siinä. Daniels vastassa Pihlajamäki. Tarjoilee vielä passin rullaavalle Jeremiah Woodille ja Torrance. Pallo Danielsille. Tila on. Tila käyttöön. Kulumaan. Daniels. Ottaa oman kolmosen. Ja osuu oman kolmosen. Siinä Joonas Timonen jää makaamaan. Maalla tulee alue. Daniels loppuun saakka ja tuo Kuivakainen katkaisee sitten tuolla. Hervola on nämä pelitilan heitot 0/4, kun Iwakor kolmonen rautaan. Daniels hyökkäys levypalloon Daniels. Kjell Williamsia vastaa ikkuna kautta pallo puss. 3 pisteen kaaren takaa. Palmi on nakuttanut kolmosen saamme 45% tarkkuudella 2 ensimmäisessä ottelussa. Ja Daniels on puolestaan nakuttanut 20%. Pallo tosiaan se vaan koko tilalle. Daniels. Jeremiah Wood screenaa. Daniels. Hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan. Hieno yksilösuoritus Deontay Daniels. Loistava screeni Jeremiah Wood. Toivoo, että Iwakor jatkaa screenaamaan Danielsia. Danielsille handoffi. Daniels hypäri ilmaan. Ja hypäri pohjaan. Halluton puolustus saamme. Handoffilla pallo Danielsille. Daniels hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan. Niin kuin siinä Jyri Lehtonen puhuu. Ja hieno riisto, kun tilanteen lukee. Torrance eteenpäin. Deontay Daniels loppuun asti. Aika lisä Kouvolt. Alanen. Heinonen tullut sisään. Vierasjoukkoilta Torrance. Daniels. Vaikea on Danielsin heitto, mutta Daniels osaa myös. Wood vastaa Vaara. Pelaa Danielsilla kaikki aika etsiä venttiilipallosta ja sekuntia ensimmäistä 10 pelaamatta. Kokko Danielsille. Daniels Woodille. Woodin työtä heitto. Wood operoi tuossa omalla paikallaan. Antaa pallon Danielsin käsiin. Daniels kakkosen ja Daniels onnistuu. Siinä Seagulls viisikko. Daniels kuljetuksesta kakkoseen ja Daniels onnistuu. Monessa tuutissa on jauhettukin. Tuntuu, että mikä tahansa joukkue voi voittaa minkä tahansa joukkueen. Ja juuri kun näyttää, että jollain on peli huomissaan, niin sen jälkeen saattaakin tulla raju tappio, kun Daniels loppuu saakka, mutta nyt koko torjuu McGreen. Pallo pysyy loimaalaisilla. Danielsille se päätyy. Se päätyy tuon valkoisen kaaren taakse, josta 3 lisäpistettä Loimaa Paisu. Murphy hakee Aidoa tämä, mutta tuo syöttö suoraan Loimalaisten käsiin. Daniels pelaa pallon Hollolle ja Hollo ohjailee siinä omiaan. Daniels pallon häneltä tulee hakemaan ja tämän jälkeen Daniels Iwakor. Pitkä 2 pisteen heitto. Ohi menee mutta nyt kun ero kaventuu 8 ja aikaahan on. Sitä on vielä vaikka kuinka. Kun Wood vapauttaa nyt Danielsin pinnaa lisää. Toki siinä hyvin hämäämä Daniels ei lähdekään tuonne kaarelle tekemään screeniä, vaan
teki itse kori.